Moikka! Mä tein mun edellisen videon subliminal-meditaatioista. Ne on tosi tehokkaita alitajunnan muokkaajia. Ja tällä videolla mä kerron 2 yleistä virheellistä uskomusta niistä meditaatioista. Mun nimi on Jenni Turku ja mä autan ihmisiä vapautumaan traumoista ja löytämään rakkautta. Eli subliminal-meditaatiot on semmosia affirmaatiomeditaatioita, joilla pyritään muokkaamaan alitajuisia uskomuksia. Ne eroaa normaaleista affirmaatiomeditaatioista sillä tavalla, että niissä sä et kuule ollenkaan niitä puhuttuja affirmaatioita. Se puhe on muokattu semmoiseksi, että sun tietoinen mieli ei kuule sitä. Mutta silti sun alitajunta kyllä rekisteröi sen ja ymmärtää ne affirmaatiot. Ja silloin me saadaan paremmin sinne alitajuntaan ne affirmaatiot, kun sun tietoinen mieli ei pysty vastustamaan niitä. Mennään sitten niihin virheellisiin uskomuksiin. Ensimmäinen virheellinen uskomus on, että subliminal meditaatio manipuloi sut tykkäämään jostain, mistä sä et oikeasti tykkää. Mun yksi asiakas on semmoisessa tilanteessa, että hän on jumissa työpaikassa, josta hän ei nauti yhtään ja haluaisi pois sieltä. Ja hän osti mun vauraus-unelmatyömeditaation ja siellä on esimerkiksi semmoisia affirmaatioita, kuten vaikka, että mä nautin työstäni, mä tunnen itseni vapaaksi tehdessäni työtäni ja tunnen itseni inspiroituneeksi ja kaikki tämmöisiä. Ja tälle mun asiakkaalle tuli huoli, että jos hän nyt kuuntelee tätä meditaatiota, niin alkaako hän sitten tykätäkin siitä työstä, missä hän nyt on. Hän ei halua sinne jäädä, eikä halua tykätä siitä. Ja se on tosi ymmärrettävä huoli ja hirveän hyvä kysymys myöskin. Mutta ei todellakaan ole mitään huolta tästä asiasta. Manifestointi menee sillä tavalla, että ekaksi sulla pitää olla se tunne, että mulla on jo. Mä tiedän, mä oon ihan varma, mulla on tää asia ja mä tiedän, että mä saan sen. Ja sen jälkeen se asia alkaa tapahtua. Ja koska ne meidän ajatukset luo ne meidän tunteet, niin kun me mennään muokkaamaan niitä ajatuksia, niin silloin me saadaan se tunnekin sieltä pikkuhiljaa, että mulla on jo. Ja sen jälkeen sitten se asia tapahtuu fyysisessä todellisuudessa. Eli kun semmoisen affirmaation kautta sulla alkaa tulla pikkuhiljaa semmoinen olo, että mä nautin mun työstä, vaikka sä olisit vielä siellä vanhalla työpaikalla, niin siinä väistämättä käy ennen pitkää jompikumpi 2 asiasta. Yksi on se, että sä alat ihan oikeasti nauttia siitä sun työstä ja siitä tuleekin sun unelmatyöpaikka. Olisiko se hirveän paha juttu? Ei. Sä oot silloin unelmatyöpaikassa. Ja 2, sä ajaudut pois sieltä nykyisestä työpaikasta, jos se ei todellakaan täytä sun sydämen toiveita, jos se ei ole se sun unelmatyöpaikka. Sä löydät silloin semmoisen työpaikan, joka sopii paremmin siihen sun uuteen tunnemaailmaan ja värähtelyyn. Ja siis nämä subliminal meditaatiot, ne vaikuttaa siihen, että miten sä itses koet ja mitä sä uskot, että on mahdollista ja mitä sä tunnet. Niillä ei voi manipuloida sua niin, että sä alat tykätä jostain, mistä sä et oikeasti tykkää. Ei ainakaan näillä mun meditaatioilla. Mä en tiedä, olisiko se mahdollista, jos siellä suoraan vaikka sanottaisiin, että minä nautin olla K-kaupan kassalla töissä, niin alkaisiko sitten nauttia siitä K-kaupan kassalla olemisesta? En mä tiedä, en mä oikein usko. Mutta joka tapauksessa niissä mun meditaatioissa, niissä on semmoisia yleisiä affirmaatioita. Nautin työstäni, olen inspiroitunut, ei siellä sanota mikä se työpaikka on. Ja jos sun nykyinen työpaikka ei ole semmoinen, että se pystyisi ikinä täyttämään sun oikeasti sydämen tarpeita, niin ei se semmoiseksi muutu sillä, että sä kuuntelet subliminaaleja. Mä kerron mun oman esimerkin tuohon työpaikkaan liittyen. Mähän olin siis 13 vuotta palkkatöissä semmoisessa paikassa, että mä en nauttinut siitä työstä enkä pitänyt erityisemmin työpaikastakaan. Ja mä siellä sitten kärvistelin ja väsyin tosi monta vuotta, mutta sitten mä aloin ymmärtää, että miten meidän alitajuiset uskomukset ja traumat vaikuttaa meidän elämään. Ja mä aloin ihan tietoisesti muokata niitä mun alitajuisia uskomuksia. Mä aloin muokata sille semmoista, että nautin työstäni, mulla on kivaa työpaikalla. Ja tosiaan niin siinä tapahtui sillä, että mulla alkoi olla helpompi olla siellä työpaikalla. Mä aloin viihtyä siellä paremmin, mutta se oli oikeasti vaan välivaihe. Se työpaikka ei ollut linjassa mun sielun suunnitelman ja mun sydämen toiveen kanssa. Ja mä tunsin sen, kun mä muokkasin niitä mun uskomuksia, että mun sisäinen vapauden tunne alkoi kasvaa niin suureksi, että mä aloin epäillä, että onkohan mä nyt tänään yhteen sopiva tämän työpaikan kanssa. Ja sitten kävi sillä tavalla, että mä lähdin sieltä työpaikalta pois.
se ei tapahtunut ilman draamaa. Ne asiat meni aika sotkusiksi siinä loppuvaiheessa. Mutta mä uskalsin lähteä sieltä pois. Mä en aikaisemmin ollut uskaltanut kaikkien niiden vuosien aikana. Ja tämä sama asia toimii myöskin ihmissuhteissa, ihmisten kanssa. Mun rakkausmeditaatio on semmoinen, että sen avulla on tarkoitus joko löytää rakkaussuhde tai parisuhde, tai sitten syventää jo olemassa olevaa suhdetta, jos semmoinen on. Siellä sanotaan esimerkiksi, että koemme syvää yhteyttä toisiimme, tunnen itseni aina hyväksytyksi ja rakastetuksi. Ja nyt jos sä oot semmoisen kumppanin kanssa, joka ei pysty siihen, se ei pysty olemaan syvemmässä yhteydessä tai rakastamaan ja hyväksymään sua, niin silloin se asia alkaa tulla selville. Ei tämä meditaatio muuta sitä toista ihmistä toiseksi kuin mikä hän on, eikä myöskään se muuta sua semmoiseksi, että sä alkaisit jotenkin haluta semmoista, mitä sä oikeasti sisimmässäsi et halua. Ja jos se kumppani todella on sulle väärä ja hän ei kykene kohtaamaan sua tämmöisellä syvemmällä tasolla, niin siinä voi alkaa jopa tulla konfliktia hänen kanssa. Mutta joka tapauksessa, koska sä oot linjautunut sisimmässä semmoisen ihmisen kanssa, joka kykenee syvempään yhteyteen, niin silloin te alatte ajautua erilleen sen nykyisen kumppanin kanssa. Ja se on hyvä juttu, koska vaan sitä kautta voi tulla tilaa löytää jotain parempaa. Jos taas sillä nykyisellä kumppanilla on kyky kohdata sut tämmöisellä syvemmällä tasolla, niin hän saattaa muuttua sen seurauksena, että sinä kuuntelet sitä rakkausmeditaatiota. Minkä takia niin tapahtuu? Kun sulta häviää ne uskomukset, että ei ole yhteyttä, mua ei rakasteta, mua ei hyväksytä, ne saattaa olla jotain lapsuuden traumajuttuja, niin silloin sulta ikään kuin lähtee joku muuri, energeettinen näkymätön muuri siitä välistä pois, ja sä kykenetkin vastaan ottamaan sitä rakkautta ja hyväksyntää ja yhteyttä. Ja silloin se kumppani, jos se pystyy sitä tarjoamaan, niin se pääsee sua paljon lähemmäs. Ja tämmöistä ihan oikeasti tapahtuu. Läheskään aina parisuhteessa, kun on ongelmia, niin se vika ei ole siinä kumppanissa, vaan silloin se kumppani peilaa meille jotain meidän omaa traumaa ja uskomusta takaisin, just vaikka sillä, että hän ei pysty rakastamaan tai tulemaan yhteyteen semmoiseen kuin me haluttaisiin. Ja sitten kun sä itse jollakin tavoin hoidat sen sun trauman tai uskomuksen, molemmat mielellään tietenkin, niin sitten sen kumppanin ei tarvitse enää peilata sulle sitä asiaa, se ei olekaan enää olemassa. Ja erityisesti kaksoisliakkisuhteissa ja sen tyyppisissä hyvin syvissä yhteyksissä, niin tämmöinen tapahtuu tosi nopeasti, että kun yksi ihminen parantaa niitä omia sisäisiä uskomuksia ja traumaa, mitä siihen liittyy, niin se toinen ihminenkin muuttuu sitten hyvin nopeasti sen jälkeen. Eli yhteenvetona, jos sä kuuntelet rakkausmeditaatiota tai vauraus-unelmatyömeditaatiota, jotka linjaa sut sen sun sydämen toiveen kanssa, niin siinä saattaa hyvinkin tapahtua niin, että jos sulla on jo rakkaussuhde, on työpaikka, niin ne saattaa mennä vaihtoon. Saattaa tulla jopa konfliktia sitä ennen, mutta se on vain ja ainoastaan hyvä asia, koska silloin siinä on vapautunut tyhjää tilaa, jotta universumi voi tuoda sulle sen todellisen rakkauden ja sen todellisen unelmatyön, jotka oikeasti ravitsee sun sielua ja sydäntä. Ja siis tämä sama varoitus koskee ihan kaikkea tunnetyöskentelyä. Aina kun me lähdetään upgradeaamaan, eheyttämään itseämme ja purkamaan sieltä kaikkea vanhaa moskaa pois, niin aina voi tapahtua niin, että se nykyelämän puitteet, ne todellakin lähtee vaihtoon ihan kokonaan. No, toinen virheluulo näistä meditaatioista on se, että aina tulee hyvä olo heti, kun alkaa niitä kuunnella. Ja mä oon huomannut, että se ei mene aina sillä tavalla. Ja vaikka siellä affirmoitaisiin esimerkiksi, että koen olevani rakastettu ja hyväksytty, niin jos sulla on paljon traumaa liittyen siihen, jos sä oot traumaattisesti kokenut aikaisemmin, että sua ei rakasteta ja sua ei hyväksytä, ehkä jopa ihan siellä varhaislapsuudessa, niin silloin kun sä alat kuunnella näitä meditaatioita, niin sulla saattaa se trauma tulla sieltä pintaan ensin. Tarkoittaa, että sulla saattaa tulla vaikka kehotuntemuksia, kipuja jonnekin kohtaan kehoa tai jotain puristusta, painetta. Tai sitten saattaa tulla tunteita, esimerkiksi surua, vihaa, pettymystä, pelkoa, kaiken näköistä. Ja se on hyvä juttu, jos ne tulee siihen esille, koska ne tulee siihen pintaan vapautuakseen. Ne menee sitten yleensä tosi nopsaan ohi, kun jatkaa vaan sen meditaation kuuntelua. Ne on välttämätön välivaihe siinä kohdassa. Sieltä tulee esille vaan se kaikki moska, mikä estää sua tuntemasta itseäsi hyväksytyksi ja rakastetuksi.
Mulla on tästä esimerkkikin. Mun yksi asiakas, joka hankki rakkausmeditaation, ja hän siis oli jo parisuhteessa. Hän sai ihan mielettömiä tuloksia, koska hänen kumppani oli silloin ollut jotenkin vetäytyvä ja niin kuin vetäytynyt omaan kuoreensa. Ja kun tämä asiakas kuunteli rakkausmeditaatiota, niin ihan jo parin päivän jälkeen niin se kumppani oli ihan oma-aloitteisesti tullut sieltä kuorestaan takaisin kontaktiin ja oli sanonut, että ei ahdista enää parisuhteeseen liittyvät asiat. Mutta kun se mun asiakas alkoi kuunnella sitä meditaatiota, niin ihan ekoilla kerroilla, niin sieltä nousi traumaa pintaan. Hänelle tuli kehotuntemuksia, tuli kipua sydämen kohdalle ja sitten tuli ihan emotionaalisia tunteita. Hän oli herkästi itkeväinen siinä alussa ja oli tullut väsymystä ja sitten semmoista jotain antautumisen tunnetta. Ja ne oli semmoinen nopeasti ohimenevä vaihe. Eli oot tietoinen siitä, että jos sulla on traumaa jumissa siellä kehossa mielessä, jota ei ole vapautettu, niin se saattaa tulla pintaan, kun sä alat kuunnella näitä meditaatioita. Mutta se on vaan välivaihe. Se menee yleensä nopeasti ja helposti ohi. Jatkat vaan kuuntelemista, niin se helpottaa. Ja se on hyvä asia, että se trauma tulee siihen vapautettavaksi. Niin se just kuuluu mennäkin. Kaikille ei tule semmoista vaikeaa vaihetta. Joillakin se vaan alkaa vaan tulla koko ajan parempi ja parempi olo. Semmoinen parempi olo omassa itsessä ja alkaa oikeasti tuntua siltä, että jes, että mä ihan oikeasti ansaitsen todella ihanaa rakkautta tai unelmatyön tai mitä ikinä se meditaatio sitten onkaan. Ja asiat alkaa vaan sujua sitten siinä ulkomaailmassa. Jes, tässä oli kaikki mitä mä tällä kertaa halusin sanoa. Jos jätät jonkun kommentin, niin mä oon tosi kiitollinen. Ensinnäkin ne auttaa kaikkia, jotka lukee niitä, ja toisekseen ne auttaa tätä videota saamaan lisää näkyvyyttä. Jos tuntuu, että tämä video oli hyödyllinen, niin paina tykkää-nappulaa, tilaa kanava ja jaa vaikka kaverille video. Mun Subliminal meditaatiot löydät nettikaupasta. Mä laitan linkin tuohon videon alle. Niitä on tulossa paljon lisääkin heti, kun mä vaan ehdin tehdä. Ja jos sulla on traumaongelmia tai rakkauselämässä ongelmia, tai muuten vaan haluat saada tietoa mun palveluista ja jutuista, niin kannattaa liittyä mun uutiskirjan listalle. Sinne liittyessä saat heti 2 ilmaista tunneharjoitusta käyttöösi. Kiitos sulle paljon ja kuullaan taas.